Mua jännittää, että kukaan ei tule. Mä en tiedä, onko nää hyvät. Tajuaaks näistä? Kyllä näistä ehkä tajuaa, että täällä on avajaiset. Kauhea, kun mä alkoi jännittää ihan sikana. Jännittää. Mulla on huomenna avajaiset täällä ateljeessa. Mä yritän epätoivoisesti tehdä tässä jonkun hienon ilmapallokaaren. 100 ilmapallon puhallus. Sitten mun pitää käydä vielä kaupassa ostaa jotain karkkia. En tiedä, mä oon ihan super stressaantunut. Mä yleensä en jännitä tällaisia, mutta nyt mä rakastan järjestää juhlia. Täällä on noin monta palloa. Mä järkkäsin vappujuhlat, niin mä sentään tiesin kuinka moni on tulossa. Nyt mä en tiedä yhtään. Huomaanko stressiä? Mä oon ihan neuroottinen nyt. Tänne tarvii karkkia, mehua. Aikataulu on tiukka. Kohta lähtee taju. Tervetuloa avajaisiin. Tästä joku kaari tohon kohta. Varsin jees. Vieläkin laittaa lisää palloja, mutta siinä se nyt on. Nyt lähdetään teippailemaan. Hei sinä siellä, sinut on kutsuttu. Tervetuloa avajaisiin. Teippataan. Mua jännittää. Ihan pikkasen vaan. Tänään ei pitäisi enää sataa, niin voi laittaa nää. Kaikki tuijottaa mua. Noin. Eestäni tuolla näkyy. Teippikin loppu kesken. Nyt mä vielä nää. Tää on hauskaa puuhaa, mutta mä jännittää aina mihin voi oikeesti laittaa, ettei joku suutu. Mä en halua suututtaa ketään. Onko väärin laittaa tähän viereisen talon oveen? Onko se väärin? On se ehkä vähän. Mutta ehkä tähän sivuun. Kun mä haluaisin, että ne tulis sinne. Anteeksi. Tää mua jännittää kaikista eniten, koska tää on meidän oman taloyhtiön. Siinä. Tulkaa perjantaina.